Mun 27-vuotisen kilpa-autourani aikana mut on keitetty aika monessa eri sopassa. Nää keitokset on ollut välillä todella kitkeriä tai katkeria, mutta myöskin erittäin maukkaita. Ja niistä on syntynyt mun tarina, jonka avulla mä haluan antaa ihmisille ajatuksen ruokaa ja kertoa ehkä, että mikä mun mielestä on menestyksen resepti. Kun mä puhun ihmisille, on ne sitten puheita tai mä oon juontamassa tilaisuuksia, niin mulle tosi tärkeää on olla äärimmäisen rehellinen ja luoda semmonen aito, hyvä tunnelma kuulijan ja mun välille. Mä tuon tilaisuuksiin rentoutta ja hauskuutta, mutta myöskin semmoista todella rehellistä aitoutta. Kysy lisää Speakers Forumilta.